Hei hei, hyvää kurttikeskeikkoa, tervetuloa kurttikeskeikkoa sakkitarinoita kirjan pariin. Tänään meillä päästetään kuningatar irti otsikolla Yksinäinen daami. Luen tästä kirjasta kurttikeskeikkoa sakkitarinoita. Naisten hieno sotataito on siinä, että vaikka he kieltäytyvät taistelusta, he voittavat kuitenkin. Tälle on sanonut Raubauh. Luen tästä kirjasta edelleen. Meidän shakkidaamimme ovat tosin veistetyt toisenlaisesta puusta. He ovat kuninkaiden ohella shakkikamppailun päänäyttelijöitä, ja toisinaan he onnistuvat ratkaisemaan kamppailun aivan yksinäänkin. Sulussa laitettu tosin mattiasemaan vaaditaan vähintään 3 nappulaa. Aivan. Eli tarvitaan myös asastajan nappuloita tarvittaessa. Yksin ei siis daamikaan pysty mattia tekemään. Hän tarvitsee vähintään oman tai vihollisen sotilaan tuekseen. Mutta sehän ei vähennä hänen suorituksensa arvoa. Sulku kiinni. Ensimmäinen esimerkkipeli on, matkataan Uuteen-Seelantiin. Siellä James pelasi Milesia vastaan 1911 pelin. Ja siellä tuli jännä tilanne. Lähdetään nyt vaikka tuosta liikkeelle. Eli tässä on valkeilla mahdollisuutta ehkä lähteä hyökkäämään, vaikka valkeilla ei olekaan vaalerotusta lähettiä, koska se vaalerotunnan lähetti vaihdettiin tuossa pois hieman hetki sitten. Musta pelaa C5 järkevästi, tulee tuolta C-linjalta, ja valkea pelaa ratsun E5, paras siito ja erittäin näyttävä hyvä siito. Se pitäisi nyt lyödä, mutta jos se lyödään, niin sitten on valkeilla vaan muuten vaan hyvä asema. Musta tietenkin katsoi, että hän pelaa tällä lailla. Se lyö D4, mutta löydätkö sinä nyt tästä asemasta valkealle 6 siirron shakkimatin. Nyt voisi laittaa tauolle ja miettiä, miten valkoinen tekee 6 siirron shakkimatin. Ja tämän otsikkona on tosiaan kuningas ilman ilmaa. Kuningas tarvii vähän happea. No niin, voit laittaa tosiaan tauolle ja jos jo tulit sieltä, niin ajattelen, että mainitsin asian uudelleen. Kirjassa sanotaan, tässä valkea uhrasi kaikki 3 kevyttä upseeriaan ja teki yksinäisellä daamilla matin. Tosin mustan nappuloiden oli toimittava vahvasti mukana. Matti tulee siiroilla. Lähetti shakki, kunkku H8, ratsu lyö F7 shakki. Nyt se on pakko lyödä, koska se on muuten Matti. Tehdään ratsu G6 shakki. Nyt on pakko lyödä lähetti, se on muuten Matti. Tehdään ratsu F8. Kaksoisshakki, kuningas väistää, ja näin daami H8 shakki, kuningas lyö F8 ja daami H8 shakkimatti. Ja yritän sanoa, mitä tässä kirjassa sanotaan. Et eufe parle ziens. Sori. Huomauttaa Lionnais aivan oikein mustan hallitsijan säälittävästä tilasta. Pussimatti on daamin tekemänä suhteellisen harvinainen. Tämä on vähän niin kuin pussimatti, kunkku ei pääse minnekään menemään. Pelkään kuningattarella tehdä. Jos joku osaa kääntää tuon, mitä mä lausuin tuosta ulkomaankielellä, niin saa kääntää. Vielä suuremmoisemmin valkea toimi seuraavassa pelin lopussa, koska tässähän molemmat tornit ja molemmat kevyet upseerit, siis kaikki valkean upseerit daamia lukuun ottamatta, oli heitettävä roviolle ennen kuin daami, sotilaan avustuksella tosin, onnistui matin teossaan. Ja toi lausunta oli, mä luin sen, täällä on suomennus sille, omiensa tukehduttamana. Eli se oli Matti tässä, kun daami tekee ja mustan omat nappulat tukehduttaa mustan kuninka. Tuli niin kuin alarivin Matti. Sehän on hauskaa. Ja seuraavana mennään Moronin ja Fletcherin peliin. Ja se on pelattu taas sitten Lontoossa 1933, ja tämän alaotsikkona on uhraussarja. Ja tämä on aika jännä tilanne. Tietokone on kyllä ihan, että valkea voittaa tämän melkein millä siirrolla vaan, mutta valkea valitsi kauniin tien. Itse asiassa tämä siirto, joka tuli, niin tietokone ei oikein osaa arvostaa sitä ihan ensin. Eli tässä on nyt aika kiva näköinen hyökkäys valkeilla, mutta kuitenkaan tuosta nyt, miten sitä edetään, niin se on se toinen juttu. Niin valkea pelasi siirron torni D7. Ja nyt tietokone sanoo tätä asemaa tasa-asemaksi. Minun stokkikala sanoo tätä tasa-asemaksi.
tätä asemaa. No, yrittäkää nyt löytää siis valkealle tasa-asema, tämä tasapeli. Mutta nyt tietokone alkaa heräilemään. Nyt sehän on sitä mieltä, että ensin tuli 3 sotilaajatu, nyt tuli 12 sotilaajatu, ja nyt on 13 siirron matti, nyt se siirtyi 10 siirron matiksi. Tietokone kehittyy tässä koko ajan. Koittakaapas löytää. Tämä tuli 8 siirron matti tästä, tai anteeksi 7 siirron matti, mutta pisimmillään menee 10 siirtoa. Koittakaa miettiä, miten valkea voittaa 10 siirralla. Ja valkea voittaa tosi kauniisti lyömällä torillakin 7 shakkiin. Se oli aika helppo ehkä löytää, koska se oli aina semmoinen vähänkään järkevä shakki, sana kuningas tuolta esiin. Lähet joku shakki, kuningas menee parhaiten tuonne H8, jos jää tänne, niin sitten sieltä tietysti tulee tuolta matti. Niin mennään tietenkin H8 kuninkaalla. Mutta sitten tulee ehkä ratsushakki. Ja nyt hieman yllättäen tässä asemassa valkea tekee niin sanotun hiljaisen siirron. Ja joka on sotilaslyhä G6. Mustalla on shakkivuoro. Musta lähtikin tekemään shakkia, mutta kuningas on yllättävän hyvässä turvassa H4 ruudussa. No nyt musta paras siitä olisi syöttää tuo kuningata tekemään shakki, mutta musta ei siihen halua lähteä. Hän lähti täältä kysymään, että jos me nyt vaihdettaisiin kuningattaret. No, on tässä mielessä hyvä yritys, että valkealla on ainoastaan yksi hirto, joka voittaa. Mutta senhän valkea toki löysi. Muuten musta voittaisi. Eli kuningattariin me emme tietenkään voi vaihtaa, koska me kuningattarahan oli se nappula, millä me se matti tehdään. Mutta täältä tulee paljastus shakki, kaksoisshakki, kuningas pakko lyödä ja daami H7, shakkimatti. Ja musta ja hänen valtava ylivoimansa joutui polvilleen yksinäisen daamin edessä. Eli mustallahan tässä 2 tornia, 2 lähettiä enemmän, mutta valkoinen voitti. Mikäli on mahdollista vielä parantaa tällaista tapahtumaketjua, on sen tekevä seuraava melkein todellisuuden rajamailla liikkuva sommitelma. Nyt olkaa varovaisia, tämä voi mennä todellisuuden rajamaille tämä seuraava peliesimerkki. Ja nämä on siis ihan oikeasta peleistä, nämä ei ole mitään keksittyjä esimerkkejä, aika hienoja. Hienoja esimerkkejä. Tämä on Poppi vastaan Bauer. Eikö se Poppi ollut joku semmoinen, nykyään semmoinen hyvä jalkapallon pelaajakin oli Pop. Mutta se ei ihan saanut Saksaa voittoa. Mutta Poppi Bauer Villingenissä. Siellä on pelattu paljon kovia sakkiturnauksia. Tämä on pelattu vuonna 1940. Eli eiköhän se ole Hollantia. Voin olla siis väärässäkin, saa korjata. Tässä valkea teki siirron, joka on ratsue 5. Paljastus uhkaus, torni uhkaa voittaa tuolta kuningattaren ja ratsukin uhkaa sinne. Jos tänne lyö, ajattelee, että saa tästä paljon nappulaa, niin se ei ihan pidä paikkansa. Täältä tulee liian vaarallista hyökkäystä sen jälkeen. Vaikka daami C3. Mitäs se ston lyö, niin sitten tulee daami H3. Wow! Nice! Tällaiset mä tykkään. Tää on hieno. Jotenkin avautui yhtäkkiä. Oho! Eli me ollaan tulossa sen takia kolmosriville, että me ollaan menossa H3. Maakin pitäisi olla matkalla voittoon, mutta musta pelas siirro, joka on tietokon mukaan paras siitä. Daami tai kuningatar E6. Ja nyt voit laittaa tauolle, miten tässä pitäisi pelata. Tosin tässä on semmoinen ongelma, että tietokone ei ole vieläkään oikein löytänyt sitä ratkaisua. Ja pelissä tuli. Tämä on siis tosi vaikea oikeasti. Valkea uhraa 3 upseeria peräkkäin. Ja ensimmäinen on, itse asiassa tietokoneen mukaan tämä olisi ollut paras siitä. Jos tämän löysit, niin onneksi olkoon. Dami lyö ratsun, tulee ratsushakki, lyödään se, tulee lähetti C4, uhkaa torni H1 shakkimattiin parilla siirrolla. Lyödään se pois, tulee tornishakki, mutta ei haluta daami syöttää turhaan välissä. Ja tämän jälkeen tulee todella yllättävän kaunis siirto, joka on, että tämä on F lyö G6, tajunnan räjäyttävä siirto. Mustallakin on täällä shakki, mutta mitä sitten kuningas väistää, uhkaa täältä mattia, uhkaa myös täältä mattia, eikä sille mitään voi tehdä. Voipalta lähetti D6, sidään tulla tuonne väliin. Jos valkea haluaa uhrata tornia tai tornin H8, niin lyödään se vaan pois.
Nyt tässä nyt tekee mitä vaan, niin Matti tulee. Nätisti, mutta tyylikkäästi. Oho, tällainen Matti-kuvia. No, tämä olisi niin kuin tietokoneen mukaan paras. Tämä ei tullut pelissä. Pelissä tuli todella nätti. Lähetti C4. Jos tämän löysin, niin sekin on tosi hyvä juttu. Tietokoneen mukaan tämä ei ole ihan niin hyvä. Tulee lyönti tänne. Ja nyt sitten valkoinen pelasi sen F5. Mutta nyt, jos musta puolustautuisi parhaiten, löysi ton yhden shakilla. Kunkku tulee kyllä toki A1. Ja lyödään tuonne E5, niin tässä ei ole enää niin tarkkaa voittoa tarjolla. Täältä voi tulla ratsusakki, sitten se väistää. Ja tuolla tietysti kuningatar, mutta sitten mustallakin on nappula aika paljon enemmän. Niin sen takia tulisi täältä shakki. Ja nyt kun daami tulee väliin, niin lyödään se torilla pois. Luulisi, että tämä on voitto, mutta nyt löytyy tämmöinen siitä kuin torni B4. Ja se saa tämän aseman aika tasaiseksi. Ja tätä ei pelaajat nähnyt. En mä nyt hirveästi ihmettele sinänsä. Tuli daami lyö tänne ja se oli nyt sitten virhe. Nämä muunemmat ei ihan samanlainen nyt toimi enää. Et kun tuli tämä ratsusakki, tuli lyönti vaan tänne. Niin nyt jos tulisi tämä, katsotaas nyt, miten se menikään. Jos tulisi nyt tämä shakki. Näin, niin sitten, mikäs se olikaan, se oli, tässä ei enää puolusteta tätä nyt enää. Tulee parasta sopelta daami tänne H2, mutta se sitten hävii tähän. Ideana on tulla tänne H6 tällä lailla. Vaatii on vähän kekseliäisyyttä, että osaa pelata näin huonot siirrot. Mä yritän nyt vielä ymmärtää, miksi tässä toimii tämä, mutta... Koska sitä ei ollut pakko siis... Okei, siis katsotaan. Ei ollut pakko syödä tossa munemassa. Jos me nyt tehtäis tää... Niin joo, se... Sieltä tulee se shakki, daami väliin. Torni lyö, torni B4 ja daami E2. Niin täällä ei ole tätä A4 shakki. Katsotaan sitä. Mä yritän nyt ymmärtää tätä. Torni B4, daami E2. Sitten me lyödään toi, ja sitten kun me lyödään se takaisin, niin se onkin vain tasa-asema. Ja jos me sitten tuossa toisessa muodemassa sit sama tehdään, niin lyödään toi. Nyt me voitetaan, koska miksi? No onhan siinä tietysti sotilas B3 enemmän siinä toisessa muodemassa. Katsotaan vielä sitä. Tämä. F lyö G5, daamishakki. Niin, toi torni pääsee tonne väliin. Shakkiin väliin. Ja tässä pääsee, mut sitten torni D4 voittaa. Aha, kun täällä on tää alarivin shakkit siinä mun. Wow, siis tän takia. Nyt valkea voittaa, sitä ei voi lyödä, tulee täältä neljän siirron matti, näin. Ja jos mennään siihen toiseen muunelmaan, niin tulee torni, jos tulee se, tulee tää, miten sitä menikään, daamishakki, ja niin se torni pääsee huoneelle, sitä on alarvin matti-ongelmia, mitä sitten taas näissä muunelmissa ei ole. Ei vaan ole, ei ole. Näin, tässä ei ole alarivin matti-ongelmia. No niin, no ehkä mä vähän ymmärsin, mutta siltikin vähän vaikeeta. Tuli F5. Ja nyt olisi pitänyt lyödä tosiaan B3, jotta vielä oltaisiin pelissä mukana. Sitä ei siihen aikaan, kun tämä kirja tehtiin, ei ymmärretty. Tuli daami lyö E5, joka oli se huono siitä. Nyt valkoinen voittaa ratsusakilla. H lyö, F lyö, ja nyt uhataan daami. Tai torni H1 shakki. Uhkaa tällaista brutaalia mattikuviota. Täältä shakki, tuolta shakki. Kunkku lyö, daami H1 shakki. Sitten daami voi syöttää välissä jos haluaa, mutta lopulta daami H7 matilla tulisi. Niin nyt olisi daami H2 paras, mutta sitten se ei toimi, kun tulee tosiaan toi torni H1, daami H6 lyödään. Valkeinen voittaa, mutta tuli daami lyö G5.
No nyt tulee pakottava kuuden siirron matti, joka lähtee tornisakilla, daamisakilla, daamin väliin, tornisakki, daamisakki. Ja daamin matti, sen voi musta yhdellä siirrolla sitä pidentää, jos haluaa. Näin. Ja tota... Ja tosiaan F lyö G6 tässä asemassa sanotaan, että niin kuin äskeisessä esimerkissä hiljainen siito, tuo F lyö G6. Tässä omituisessa asemassa musta, vaikka hänellä on torni ja kaksi kevyttä upseria enemmän, on voimaton uhkaista torni H1 shakki ja torni H8 shakki vastaan. Näin. Ja kyllä se totta, että valkoinen tämän voittaa. Joo, yksinäinen daami. Tuli daamille H7. Tai daami hosiska matti. Okei, onhan siinä se sotilas. Miksi dissataan sotilaita? Näin shakissa henki voittaa materiaan. Kun tässä kun laskee, niin materia on aika paljon enemmän tota mustalla jäljellä. Kaksi tornia, ratsuja lähetti enemmän, mutta ne ei vaan toimi hyvin yhteen. Mutta tällaista. Aika tiukkoja, mielenkiintoisia ja kauniita peliesimerkkejä. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäätte, niin peukkua vaan peliin. PP, peukkua peliin. Ja ensi keskiviikkona jatketaan sitten toisilla Kurt Richterin sakkitannuta kirjan teemojen parissa. Siihen asti. Hei hei Kurtin keskiviikosta.